Hei, olen saksofonisti ja säveltäjä Esa Pietilä. Kerron tässä videotervehdyksessäni tulevasta ensi viikon konsertista Kujala Pietilä Treatmentin kanssa Ulvilan kirkossa. Kujala Pietilä Treatment on duo, joka on perustettu joitain vuosia sitten, ja tänä syksynä varsinkin soitamme taas enemmän konsertteja. Ja duon ilmaisu perustuu paljolti improvisaatioihin, nykymusiikillisiin sellaisiin, ja myöskin joitain sävellysaiheita, joita meillä on. Musiikki on luonteeltaan hyvinkin avaruudellista ja sisältää varmasti melko jännittäviä ja yllätyksellisiäkin sävyjä minimaalisesta hiljaisuudesta, kuiskauksista ja muunlaisista tavoista tuottaa ääntä valtaviin äänipurskeisiin ja massoihin asti. Tämä on meidän mielestä ainakin konsertti, joka ei varmasti jätä ketään kylmäksi, jos näin voisi sanoa. Tervetuloa konserttiin ensi viikon torstaina 21.9. Ulvilan kirkko.